päivää. Will it run? Tai jotain sinne päin tuota. Viime vuonna tähän aikaan täällä on ajettu viimeis. Ollaan jo syyskuu kohta loppuu. Lokakuu alkaa. Mä rupesin valmistelemaan tätä käynnistystä tässä, että ei ainakaan ruostus kiinni. Mä poppanen teidät hetkeksi johonkin. Mikä siinä? Kun. Näissä on vähän tämä käynnistin. En tiedä, onko tuolla joskus ollut joku tiivisten juttu sitten tälle vaijerille vai minkälainen tässä on tämä ollut. Vai sitten joku sivupelti vai mikä, mutta tuppaa vettä meneen tuota. Mä en muuta oikein keksikö tuon, mistä sinne vettä menee. Mennäänpä tänne, kontataanpa tänne. Niin. Täällähän sitä tiloisesti vieläkin tippasee tuota vettä. Sehän olisi silleen huono asia, että jos se tää ei niinku olisi, että sä ruvennut mulla on pikku puskuhomma, niin käynnistään, niin tuota sehän olisi pian vaikka jäätynyt halaki tämä tuota öljypohoja tästä apumoottorista, ja näitä kun ei enää oikein saa mistään, niin tuota semmonen tuota huonompi puoli. Pysyisiköhän tämä jossakin tämä. Tähän olisi joku toisenlainen kamera, ehkä viksumpi, mutta sykäännyt siihen. Sotkitaan. Mulla on se rättikin jossakin, mä tajan. Hyviä hanskoja sotkia, sotketaan valikat sormet mieluun. Ei vihti tonne jäteöljyynkään hirviää määrää vettä, niin tuota. Onneksi menee niin vähän öljyä, niin parempi vaihtaa. Tässä on joku katos, mihin tämä parkkeeri. Nyt rupeaa tietenkin tulee jotakin öljymäisempää. Mutta hetkinen, paljonkohan tätä tulikin täältä. Bop. Oho, kaiken näköisiä köntsiä, sillähän olipa fiksu veto tämä. Nyt on siellä levälönttejä tuota kasvahanko. Olisi tuhoa tullut, jos olisi näin vai? Ruvennut nykihin käymään. Tai starttaahan käymään. Summissa. Kaiken näköisiä klöntsejä sieltä tuli. Mielenkiintoista. Joo, kyllä sillä jotakin tuosta. Ruvennut asustelemaan, kasvamaan tuolla. Teen nyt sillä lailla, minä hain tuota jonkun lämmitysvehkeen ja lämmitän tätä öljypohjaa tässä. Ja minä saan nuo kaikki sattumat tuolta pois. Että semmonen tarina, että ei näitä, että tämähän se yksi syy, miksi tää sanotaan, että pitäis ne aina tietyn ajan perusteella öljyt vaihtaa. Melko soosit oli nämä.
Palataanpa kohta, kun päästään pois täältä alta. No joo, sehän olikin homma. Se tähän tuli melko mötkäleitä, kun sitä lämmitti, niin tuota pulpahteli tuonne öljyn kerruun astia, että. Mä oot isosta koneesta kahto, että se nyt kaas löysäsi ropua, että se nyt olisi suurin piirtein sinne. Kontiksessa! Ah, kuinka tänne pääsee? Penkki on vähän tuota. Olisiko sinne talaverrojekti korjata penkki? Kelaanpa, onko meillä yhtään sähköä tuota jäänyt akkuun ennen kuin tehdään se enempää. Niin. Tuolla on tuo mun öljynpaine. Oho, mitäs tämä? No niin. Eli päävirta on päällä. Katsotaan, kun akussa virtaa. Sammutin on päällä. Mikähän se pyörii ainakin. Kuulostas syy. Startilla vähän mukavampi pyöritellä sinne tuota. Pyöritellä vähän sinne tuota niin. Voitelua ennen kuin tää oikein rupeaa tuota kiusaan käymään heti. Tää on pelottavasti yli ylämerkin tuota. Mutta sillä on. Katsotaan minkälaiseksi vahoksi se menee, kun löi käymään. Täälläkin on öljyä täällä päävaihteistossa ja tuossa kytkimessä on vähän liikaa. Häpäpaan teitin telineeseen ja hain tuota niin bensaa. Ja joo, mä menin sitten äkkiä pistän tämän käymään ja tein pikku pusku homman. Vähän pentsuun. Täältä kyllä vähän kiheiltymään pohjalla. Menee kyllä aika paljon yliikin. No, tää on viheliäinen kannus. Haastaja muistaisi nakata tämänkin bensakannun jonnekin niin kauas mehtähän. Täyttökorkissa ei näy mitään kikkareita, että olisi huonepantu mitään tuota. En tiedä, onko öljyä ja hydrauliikassa tarpeeksi. Tässä neste. Nestettä on. Moottorisakkakuppikin on niin kokoiset, ei tiedä. Kyppy on päällä ja asu on pois ja kipinä tuosta. Ja
mikäs bensan saanti häiriö meillä nyt? Thank you.
näkyypensä kittaantua sinne sisälle. En on oikein käy. Siruttaa nostaa tikkua ja kahtoa minkä näköisesti se meni.
ehkä talavella. Se on kauhean tyhjää, niin haluaisin, että otetaan tästä osia ja koneistellaan sinne uusia tuota, niin uusia ja blokkia ja splinterin varsia ja tämmöisiä. Niin, talaven päälle. Talaven päälle, että tuota on tähän tarkoitus tämmönen ramppi. Ramppi rakentaa, trumppi ja ramppi, niin tuota pääsis tuosta alemmalta tasolta sitten tänne ylemmälle silleen sujuvasti ajelemaan tuota, niin voi muuten joutunut kiertämään niin kaukaan. Ja tuolta takapihan nurmikon poikki, niin. Semmonen on niinku projektina tässä, niin paljonko mä pistän tästä, mutta kuulin haluaa kuunnella vanha pillarin perinnettä. RH:kin on tänään ollut töissä jo. Mutta tuota niin, jos vähän pärräillään tuolla, poletaan noita kenttiä nyt tuossa ja tuota rampin paikkaa. Mutta siinä talvi ei kauhia vielä aikaisin tuu. Lähän se minut yllättää aina ja joka vuosi. Ajellaan nyt vähän aikaa tuu.
ettei tää mitään kaunista sua, mutta täällä vähän tuossa ilman kameraa ajella ihan rätkisimiä tulee ja sitten panna kone parkkiin. Kuivempi keli sattuu olemaan, niin viimeistellä paremmin, kun tuo sataan on niin hirviästi. Ajattelin nyt, että saisi talaveksi, koska nyt pääsee kuitenkin kuuteen, niin on joku paikka vaikka mihin lumia lykätä tai muuta. Siinä, ei siinä palaa joskus.